Vuonna 2012 aikana kehitettiin toimintaa uuden organisaatiomallin mukaiseksi. Ja tämän lisäksi luotiin toimintamalleja osastojen välisen yhteistyön kehittämiseksi ja tarkennettiin osastojen välistä vastuunjakoa. Toimintavuoden aikana lisäksi luotiin toimintamalleja ohjauksen ja suunnittelun tukemiseksi, jolla pyrittiin tukemaan strategian käytäntöön saattamista. Myös viraston johtamista pyrittiin tukemaan aktiivisella esimieskoulutuksella, jota järjestettiin johdolle ja esimiehille. Hätäkeskuslaitoksen taloudellinen tilanne vuonna 2012 säilyi hyvänä. Toiminnan kulut olivat yhteensä noin 62 miljoonaa euroa. Käytettävissä oleva määräraha pieneni edellisvuoteen verrattuna noin 3,2 miljoonaa euroa. Kaiken kaikkiaan hätäkeskuspalvelut kyettiin tuottamaan hieman edellisvuotta edullisemmin. Vuonna 2012 palvelut maksoivat jokaista suomalaista kohden 11,6 euroa, kun vastaava luku vuonna 2011 oli 12,2 euroa. Hätäkeskuslaitoksen henkilötyövuositoteuma vuonna 2012 oli 746 henkilötyövuotta. Täyttöaste 95% oli hieman edellisvuotta alhaisempi. Tämä johtui osaltaan Itä- ja Kaakkois-Suomen hätäkeskusten yhdistämisistä johtuvista henkilöstövaikutuksista. Itä- ja Kaakkois-Suomen hätäkeskukset kyettiin yhdistämään kuitenkin riittävällä henkilöstömäärällä, ja Kuopion hätäkeskus kykeni aloittamaan toimintansa aikataulussaan riittävästi resurssoituna. Hätäkeskuslaitoksessa muokattiin ja kehitettiin hallinnon prosesseja kauttaaltaan vuoden 2012 aikana. Muun muassa taloushallinnon prosesseja muokattiin vastaamaan valtionhallinnon yleisiä prosesseja. Tämän lisäksi hätäkeskuslaitos jatkoi talous- ja henkilöstöhallinnon kiekujärjestelmän käyttöönottoon valmistautumista. Kiekujärjestelmän käyttöönotto ajankohdaksi tarkentui 1.4.2013. Hätäkeskuslaitos toteutti vuoden 2012 aikana vahvasti rakenneuudistusta. Rakenneuudistus eteni täysin aikataulussaan ja samanaikaisesti kyettiin kehittämään hallinnon ja toiminnanohjauksen prosesseja yhteistyössä koko henkilöstön kanssa. Toiminta on kehittynyt, rakenneuudistus on edennyt ja tästä meidän on erittäin hyvä jatkaa tulevia vuosia kohden.